kuvavideo. Mitä? Please, tulee. Sä voisit sieltä. Paljon laitois rahaa sisään? Euro. Mikä noista paras? Oota, kannattaa kattoo. Mut jos sä nyt niinku, Noin. jos sä stoppaat nyt, niin sä et vois stopata seuraavaksi. Mä pelaan. Ruuna vai slaava? Mä käytän ainakin. Niin mäkin käytän sitä. 80 senttiä. Tuplaa. On se. Nyt se tulee. Mä voitin 2 euroa. Euro 60. 2 euroa. Nää, mä pussin rahaa saatana.